Oh. Mä saan se suuri mysteeri, että häh? Mistä täältä mentiin pois? Tuosta ajat alas. Siitä suoraan. Voin luvata, että saa kaivaa jonkun aikaa. Ehkä helpompi jättää sinne. Toivottavasti, että sä ei joudu kaivamaan. Häh? Toivottavasti, että sä ei joudu kaivamaan. Tässä on aika paljon lunta. No on joo. Mitä? Mitäpä? En ole ihan vieläkin maksuun. Saat.
Laita vielä kiskon tuolla. Ja, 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 ja